Joo, popkättiin, mitäs toi oven kumiläppä laittaa, mutta katsotaan ensin toi Hondan akku. Se oli eilen tuossa lämpenemässä ja vähän aikaa elvytysvirtaa sai tuossa ja tehdään nyt rasitustesti. Se on nyt yön ollut ihan rauhassa siinä, niin vieläkö tää on hengissä? Kysyy. Näyttäis lupaavalta, mutta rasitetaan sitä vähän. Joo. Kyllä se kunnossa on. Tää toinen laturi on näköjään saanut vähän. Eilen kattelin. On mennyt juuresta kuoriutunut, kuoret rikki. Mutta tää pitäis, ai niin, tietysti pistetään sen vielä lataukseen tuo akku sitten täksi iltaan, niin pienillä virroilla. Minimille. Tartuttu varmasti on oikein päin. Onne. Oi. Niin, tässä Popcatissa. Luntahan nyt on luvannut mahdollisesti huomenna vähän edempikin. Niin. Tämä kumiläppä tässä on ollut vähän tuolla iso rako ja tossakin noin ja tuossakin jonkun verran, että jos vähän saisi pienemmäksi. Ja sitten tämä on semmoinen, että ei oikein asetu tuohon kunnolla, mutta jos tekisi nyt uuden sitten tuosta vähän paksummasta kumimatosta. Tonnehan mä sain jo heille viriteltyä tänne nämä tiivisteet. Niin tuolta ei nyt sitten hytin ja rungon välistä puhalla kylmää. Siinä kävi aika veto. Ihan liian tiiviiksi tätä nyt ei kannata yrittääkään tehdä. Tää vähän ilma vaihtuu, ettei tuu taas sit sitä kosteusongelmaa. Tää on popniiteillä kiinni. Täytyy purata pois. Otetaankin nyt sitten tuo. Eipäs kun tuo. Vaikka tuo sitten. Ehkä on syytä hanskakin pistää, kun tulee aina metallilastuja sormia, niin ihan alle kun menee, niin ei se ole kiva.
tuolla on vielä. No, sehän ei. Noin. Täytyy sitten vielä ottaa pienempi terä, että saa ne läpitte asti. Nyt pitäis sit varmaan tehdään tilaa tuohon. Saadaan tuo matto siihen leviteltyä. Joo, tuommoinen tuli hommattua. Se, että kummukas päin tänne kannattaa laittaa. No ei tää tarvitse jäädä. Tää ei taitaisi näin päin edes riittääkään. Ei kun riittäisi. Mutta kumpi päin nyt kannattaisi sitten laittaa. Tää olisi pituus just melkeinpä. Vai onko? No on se. No nyt on sitten tenkkapuu. Näppäin se pitäisi tietysti ryhdikkäämmin ehkä siinä. Onpas vaikea nyt sanoa sitten. On tää kyllä vähän vajaa, että kyllä se taitaa olla pakon sanelemaan, että se laitetaan sitten ihan näin. Pistetään vielä noin päin, että tämän mukaan nyt sitten tässä vähän piirtää ja hiukan ylimääräistä siihen sitten. Toki saa varmaan olla suora. Otetaan tonne vähän ylitte. Tuossa oli toi ovipumppu. Tahdon piirtää siihen nyt vaan tussilla jäljen. Niin. Ja vähän ylitten, niin saa se sitten paikalla leikata liikoja pois. Tussia sitten tuolla. Tässäkin tulee sitten vielä vähän ylimääräistä, kun näin sen leikkaan. Thank you.
se sulla. Tuossa se on kyllä. Pitääkö sitten tämä kamera hukkuu jonnekin? Onko nyt siinä vielä? Nyt minä nähdä noin siinä on suurin piirtein. No nyt mä en kyllä huomioinut tuota, kummalle puolelle olisi haluttu toi raita, mutta ei sillä kai niin väliä. Näinpäähän se menee nyt luontevasti, kun se oli. Täällä tämmönen pikaleikkaus. Taas osuuks tää nyt ollenkaan. Tää on nyt kaikin puolin tietysti iso, mutta... Niin, ja sitten täytyis miettiä, että laittaako se sisäpuolelle vai ulkopuolelle tuo. Se voi olla, että nämä ehkä parempi laittaa kiinni ja sitten vasta leikkailee liikoja pois, kun se on kiinni tuossa. Joo, kyllä se parempi on laittaa tuolle samalle puolelle, kun siinä on tota... Se menee ton kanssa sitten paremmin kuin halleen. Elikkä menis näin paremmin. Juu. No. Mä nyt poran noi reijät tosta ensin auki ja niittaan tän kiinni ja sitten katsoa tarkemmin, miten käy. Joo. Saa se ensimmäisen reijän vaan keskitettyä, sen jälkeen sen saa siihen. Luulenpa, että tästä tulee nyt hiukan tiiviimpi. Tää ei niinku tota vaan pysynyt, se aina repsotti. Tää on pikkusen jäykimpää, paksumpaa, niin 3 millistä, niin tää on varmaan millin verran tuo, jos sitäkään. Joo, mä nyt porailen ne reijät ensin auki sieltä ja katsotaan sitten lisää. Joo, mä sieltä noin niitijämät sain pois ja mä ajattelin laittaakin vähän isommat niitit siihen sitten samalla. Eli täytyy tehdä nämä reijät vähän isommaksi.
Noin. Tällä muuten jyrsin ne kannat pois, jota poramalla tullutkaan mitään. Katsotaan nyt sopiiko toi niitti sitten sinne. Nää on hivenen isompia. Olis mun vieläkin leveämpiä, mutta... Joo. No, nyt täytyy sovittaa sitä mattoa siihen. Ensin ennen kuin rupee niittailemaan kiinni sitä. Se menee siinä taas hetki mallaillessa. Joo, pistetään tuosta ne malliksi pari. Kävin sitä sovittamassa ja se vaikuttaa ihan hyvältä. Yksi neitti tippunut popparin alle, että täytyy kaivaa sitä pois. Mä rupean niitä nyt, pitää tuosta pari nyt kohdalle ja katsotaan sitten, sitä kun niitä on saada oikein kunnolla. Taas jälleen tää poimija apuna tässä. Pistetään toi ensimmäinen tuosta kiinni. Pysyy siinä. No. Se oli vähän tiukka. Joo, mun täytyy hakea piikkejä. Se on vähän helpommin. Tuosta täytyy pikkusen leikata. Mut joo, mä... Niittailen sen kiinni ja sitten täytyy katsoa tilanne uudestaan. Niin. Sinnehän se asettu. Ja riittävän tiiviisti nyt sitten, ettei ole niin isoja rakoja enää. Se pysyy nyt siinä, se ei niinku joutuu sen aina asettelemaan sit, kun hyttiin menee ja asettelee tuohon. Ja niin joutuu vanhaakin, mutta se ei pysynyt siinä. Tää nyt sen verran jämäkkää, että se kyllä pysyy. En ole vielä kokeillut, että miten se sitten kun menee tonne, saako sitä kuinka helposti. Paikollensa. Nyt taas täytyy muistaa toi, että ei astu ton lämmittimen päälle. Se on tässä koko ajan vaarana. No, nyt sitten. Ehkä tästä joutuu. Tuonne täytyy vielä tiivisten liimat laittaa tuohon. No. Sinne vähän vieläkin rakoja jää, mutta ei ollenkaan niin pahasti. Sitä sitten vetoa tulisi jaloille kauheasti. Kyllä toi saa nyt riittää. Eipä se sitten silloin, kun tyynellä ilmalla ne tuu, mutta sitten kun puhaltaa
Ja niitä nyt talvella tulee tämmöisiä lumipyryjä, että sitten puhaltaa kyllä joka rakosesta. Tekään noin nyt hillitte sitä pahinta. Joo, viimeksi kun tällä tein tuota lumitöitä, niin kyllä tällä lämmin oli. Ikkuna pysyi auki ja ei tullut sitä huureilimiä ollenkaan mihinkään. Minkälainen se on sitten, jos joutuu tota noin, niin tämän ulkosuoraan ottaa käyttöön, että ei ole lämpöisessä tallissa, niin miten sitten? Semmoinenkin varmaan tulee jossain vaiheessa eteen. Tällähän ei ole siis minkäänlaisia eristeitä, tämähän on ihan kylmä täytti. Niin. Se sitten nähdään, tai minä näen. Ja jos en mä näe, niin silloin on huurussa. Mutta nämä tiivistöt tuli kans nyt ihan oikein viimeisen päällä. Ja ne pysyy siinä sitten, kun vaikka hytin nostaakin, ei ne tipu sitä mihinkään. Siellä oli vaahtomuovit aikaisemmin, ne aina tippuili. Ja sitten ne keräs vettä itteensä, vaahtomuovia, sitten ne aiheutti sitä kosteusilmiä. Joo. Mutta tosiaan viimeksi täällä oli tosi mukava lämmin olla. Ja no silloin ei ollut kova pakkana. Se on vielä näkemättä sitten se, kun tulee, voi olla, että on tulee pyry ja sen jälkeen, ennen kuin pääsee lumitöitä tekemään, niin on jo pakkanen tullut kova parikymmentä astettakin, niin ennen kuin pääsee lumitöitä tekemään. Niin. Viime talvena oli tosi kurjaa, kun ei ollut lämmitystä ollenkaan. Sitten mä oon vähän ajatellut, että nämä sivulasit voisi muuttaa. Mä ärsyttää noin. Jos pistäisi polykarbonaatit sille, että ne olisikin tarkkaan leikattu, että ne olisi tuon ristikon, suojaristikon kanssa tasa. Tuossa on nyt väli. En mä tiedä. Mitä lasi, onks nää poppari leima noissa, että jossain teetä tehty, että kestääkö noi, minkälaatuista lasia toi on, että minkälaisia iskuja ne kestää. Tekis mieli kyllä tosiaan vaihtaa pois ne. Ei kokonaan pois ainakaan, mutta ajattelin vielä, jos voisi pistää tuolle ulkopuolelle polykarbonaatin kokonaan. Mahtuisi kyllä tuonne väliin ihan hyvin, mutta siinä on sitten se, että kun tuolla mettässä pyörii, niin saattaa oksat raapia ja naarmuille. Semmonen räppänä on se nyt varmaan parempi kuin ainakin näyttää siltä. Täytyy vielä laittaa kuuma liima tonne. Olisahan tuo voinut tästä semmoisen rauran laittaa, mutta kun siinä on toi kuuma liima varmaan korjaa asian. Sitten olisi vielä yksi korjattava tässä. Toi. Tämä. Tuossa on niin hirveä välys, että kyllä toi täytyy jo korjata pois. Joku viikonloppu tuossa, kun innostuu, niin kun on sorvi, millä voi helatti tässä sorvata sinne, niin tää on ihan liikaa. Pieni välys saa olla, mutta toi on nyt kyllä ihan mauton. Se vaan kertaantuu nopeasti. Sitten tää sylinterin toinen pää muistaakseni kanssa vähän väliä, mutta ei se niin pahasti ole. Kun tämän kun jo korjaa, niin se auttaa paljon. Sitten pitäisi toi lukkolaite kanssa korjata, kun siellä tuon tukirauta kulun pois. Täällä vielä onkin, mutta joo, se riittää nyt tälle illalle. Sitten pitäisi tuohon vielä tiiviste saada tähän. Mä otin poiskin sen siitä jo osittain. Tuossa nyt on vielä
sitten nämä kokonaan pois ja täältä puuttuu osan matkaa. Tehdä siihen ihan uudet. Katsoa mistä löytyisi jotain sopivaa siihen. Saa senkin tiivistettyä sitten. Mutta toi on nyt ihan. Ainakin näin ensi hätää, jos vaikka joskus keksisi jotain parempaa siihen vielä. Niin. Mutta nyt saa kelvata vanhan kopio siitä. Ehkä mä siihen jotain keksin joskus. Näkee muuten, että tää ovi on tehty jälkeenpäin. Joku, onko itse tehty vai joku kyläseppä tilauksesta tehnyt, että pistehitsauksella on kiinni pelleistä muotoiltu. Kehikko on tehty tietysti jostain huonekaluputkasta ja sitten on vähän peltiä siihen. Tää on voinut varmaan tää lasi olla aika kallis, kun siinä on paljon mutkia. Tostahan toi on halki, tai se oli silloin jo halki, kun mä tämän sain tai ostin, että tän ilmatteeksi saatu. Sekin olisi ihan hyvä, jos olisi polykarbonaatti, mutta kun ei se kestä niin paljon naarmuutumatta. Joo. Se oli tän illan pajahommat siinä. Siivota jäljet pois. Tää saa nyt tän illan tässä lataantua vielä. Ja joo. Semmonen juttu.